Hei! Tässä videossa vaihdamme jalkajarrullisen napavaihteisen pyörän takakumin uuteen. Aluksi suosittelen ottamaan muutaman videonpätkän puhelimella renkaan kohdalta eri suunnista, niin eri osien oikeat paikat ja asennot on mahdollista tarvittaessa tarkistaa, kun osia kasaa takaisin. Sitten pyörä kannattaa kääntää ylösalaisin helpompaa työskentelyä varten. Aloitamme irroittamalla vaihtajan, joka tässä pyörässä on Shimano Nexus-merkkinen. Sitten irroitellaan lukitusmutteri jakoavaimella vastapäivään kiertämällä. Toiselta puolelta irroitellaan myös mutteri sekä keltainen aluslevy. Viimeisenä irroitellaan vielä tämän tukikappaleen pultti. Sen jälkeen renkaan pitäisi olla irroitettavissa. Nostamme sitä vähän ylös ja otamme ketjut pois rattaalta. Sen jälkeen irroitellaan ulkorengas vanteelta 2 rengasrautaa käyttäen. Venttiilin tulppa täytyy vielä irroittaa, jotta vanha, rikkinäinen sisärengas saadaan pois. Vanhassa sisäkumissa on yleensä merkittynä tiedot sen koosta. Ne voi laittaa muistiin sen varmistamiseksi, että myös uusi sisäkumi on sopiva. Tässä lukee 28/29 kertaa 1.5-2.1. Se tarkoittaa, että kumi sopii 28 ja 29 tuuman renkaisiin, jotka ovat leveydeltään 1.5 tuuman ja 2.1 tuuman välillä. Nyt otamme uuden sisäkumin ja kiinnitämme sen renkaaseen. Laitamme siihen myös hieman ilmaa tässä vaiheessa, jotta se pysyy paremmin paikoillaan. Sitten asennellaan ulkorengas takaisin. Sisäkumin venttiilistä voi tarvittaessa päästää hieman ilmaa ulos, jos asennus on hankala. Sitten kiinnitämme ensin ketjut takaisin, jonka jälkeen takarenkaan voi pudottaa paikoilleen. Sen jälkeen kiinnittelemme eri osat takaisin kohdilleen.
Keltaisen aluslevyn saa oikeaan asentoon pyörittämällä tästä tuesta. Kiristellään vielä loputkin osat ja sen jälkeen pumpataan rengas täyteen ilmaa. Nyt on jäljellä enää pyörän kääntäminen oikein päin sekä koeajo. Kiitos seurastasi.